No niin, jatko-osa, kun toi Gemini kytkeytyi päälle, kun tää on tässä puhelimessa vähän tää ongelma, että jos sitten menee joku asetus pieleen, että mä sanon tai puhun jotain, niin toi Gemini saattaa kytkeytyä auki, että se on pikkusen, että toi Gemini on sellainen, otan mä panin vain käen tohon, niin Gemini on sellainen ääniopastettu, niin se saattaa kytkeytyä auki. Me lähdetään Ouluun niin vähän isompaa mekkaan tuossa syyslomalla, että se on täällä Lahdessa viikko 43 se loma, ja mä oon sanonut kaikille sitten, että silloin ei saa soittaa, että se on mulla ihan ehdoton, että ei saa soittaa, että mun mielestäni tuolla Nooralla taisi olla vapaa viikonloppu, se sanoi mulle vissiin sitä, että hän ei ole vissiin töissä nyt, tai jos mä nyt ihan oikein muistan, kun se kai sanoi mulle, että hän ei ole viikonloppuna, että hänellä taitaa olla niin kuin vapaa viikonloppu nyt. Näin mä vähän vissiin ymmärsin, että Nooralla on silleen vapaa viikonloppu, että löysin aika mehevän tarjouksen, sellaisen mitä ei niin kuin löydy ehkä enää toiste. Kärkkäisellä oli 128 gigainen muistikortti, niin lähtöhinta on ollut 15,90, niin se oli 8,90. Ja sitten soitin Kärkkäiselle, että pitääkö tää paikkaansa, että kun teillä oli tää 8,90, niin hän sanoi, että aivan oikein. Että meillä on nyt tarjouksessa tämä Kingstonin muistikortti. Sanoi, että lähtöhinta sillä on 15,80 tai 90, mutta he sanoi, että se on nyt tarjouksessa. Että siitä on joku kampanja. Ja siitä on kuulemma nyt joku kampanja-alennus, että se on kuulemma puoleen hintaa nyt. Ja se sanoi, että se 8,90 tarjous on tiistaihin asti. Että tiistainakin kun menee, niin se vielä saa, että se on tiistaihinkin asti, että tiistainakin kun vielä käy, niin sen saa, että aika halpa muistikortti, kun kuitenkin 128 on aika kookas koko ja sitten, että se on 15,80 ja 90 lähtöhinta ja 8,90 sen saa, niin mä sanoin silleen, että 32 ja 16 gigasin kun tallentaa videoita niin kun se on tukossa, niin se sanoo se kodin tekniikalta, että ei ne riitä.